Oppitunti 1. Hyväksyminen ja ymmärtäminen. Minun oli hyväksyttävä, että kaikki eivät jaa näkemystäni. Kyllä, joskus on vaikea ymmärtää erilaisia näkemyksiä. Useimmille maanmiehilleni se on erilainen todellisuus. On tärkeää kuunnella ja ymmärtää heidän kokemuksiaan. Täysin. Hyväksyminen voi johtaa parempiin keskusteluihin ja ratkaisuihin. Olen samaa mieltä. Meidän on luotava tila avoimelle vuoropuhelulle. Tällä tavalla voimme kuroa umpeen aukkoja ja rakentaa ymmärrystä. Kannustetaan lisää keskustelua yhteisössämme. Kyllä, on tärkeää edistää kunnioituksen ja oppimisen kulttuuria. Oppitunti 2. Huonevarustelu. Tämän huoneen jääkaappi on täydellinen vierailullemme. Kyllä, voimme juoda kuumia juomia ja pitää välipalat tuoreina. Katso, meillä on myös TV ja työpöytä käytössämme. Se tekee siitä kätevän rentoutumiseen ja työntekoon. Rakastan, että meillä on kaikki nämä mukavuudet käden ulottuvilla. Se on hienoa. Voimme todella nauttia ajastamme täällä mukavasti. Olen iloinen, että valitsimme tämän paikan, se tuntuu kodilta poissa kotoa. Täysin. Otetaan siitä kaikki irti vierailumme aikana. Olen samaa mieltä. Kaiken mitä tarvitsemme, sen pitäisi olla hauska kokemus. Oppitunti 3. Huonojen uutisten jakaminen. Minulla on sinulle huonoja uutisia suunnitelmistamme. Voi ei, mitä tapahtui? Pelkään, että se koskee kansalaisiamme ja viimeaikaisia tapahtumia. Se kuulostaa vakavalta. Kerro lisää. Rauhaa rakastaviin ihmisiin on kohdistunut tapauksia kaikkialla maailmassa. Se on sydäntä särkevää. Meidän on löydettävä tapoja tukea heitä. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää pysyä yhdessä vaikeina aikoina. Kyllä, meidän pitäisi lisätä tietoisuutta ja auttaa mahdollisuuksien mukaan. Keskustellaan siitä, kuinka voimme vaikuttaa myönteisesti tilanteeseen. Oppitunti 4. Sääkeskustelut. On virkistävää, kun sade jäähdyttää kaiken. Totta, mutta toivottavasti se selviää ennen ulkotapahtumaamme. Kyllä, tarvitsemme todella hyvän sään, jotta se onnistuisi. Olen samaa mieltä. Olisi pettymys, jos sade vaikuttaisi suunnitelmiimme. Pidetään yhdessä silmällä sääennustetta. Hyvä idea. Voimme tarvittaessa muokata suunnitelmiamme. Toivottavasti sade menee nopeasti ohi. Sormet ristissä. Odotan innolla raikkaasta ilmasta nauttimista. Minä myös. Pysytään optimistisina sään suhteen. Oppitunti 5. Puutarhanhoito. Minun on sanottava, että pidän todella enemmän puutarhanhoidosta, se auttaa minua rentoutumaan pitkän työpäivän jälkeen. Se kuulostaa upealta. Mitä yleensä kasvatat puutarhassasi? Kasvatan erilaisia vihanneksia, kuten tomaatteja ja paprikaa, mutta rakastan myös yrttien, kuten basilikan ja mintun, viljelyä. Tuoreet yrtit voivat tehdä niin paljon eroa ruoanlaitossa. Voin vain kuvitella, kuinka tyydyttävää on käyttää jotain, mitä olet itse kasvattanut. Täysin. Tuoreiden raaka-aineiden poimimisessa suoraan omalta takapihalta on jotain erityistä.
onko sinulla myös kukkia, vai onko se vain vihanneksia ja yrttejä sinulle? Minulla on kukkia, istutan auringonkukkia ja kehäkukkia saadakseni väriä. Niiden täytyy lisätä sellaista kauneutta puutarhaasi, varsinkin kun ne ovat täydessä kukassa. Kyllä, ja ne houkuttelevat perhosia, mikä tekee koko kokemuksesta vielä maagisemman. Oppitunti 6. Joululaulu. Oletko koskaan lukenut joululaulua? Se on niin kiehtova tarina rikkaasta, mutta niukka vanhasta miehestä, Ebenezer Scroogesta. Kyllä, hän kieltäytyy täysin antamasta työntekijöilleen kunnollista palkkaa tai edes toivottamasta heille hyvää joulua. Täsmälleen. On vaikea uskoa, että joku voisi olla näin kurja, varsinkin lomakaudella. Minusta mielenkiintoista on se, kuinka hän muuttuu noiden aavemaisten jouluaaton vierailujen jälkeen. Eikö? Aaveet näyttävät hänelle tekojensa seuraukset, mikä saa hänet todella pohtimaan elämäänsä. Se on voimakas muistutus ystävällisyyden ja anteliaisuuden tärkeydestä. Ja lopulta hänestä tulee täysin erilainen henkilö, joka syleilee joulun henkeä. Hänen muutoksensa on niin inspiroiva, se osoittaa, että koskaan ei ole liian myöhäistä muuttaa parempaan. Ehdottomasti se on ajaton oppitunti, joka koskettaa kaikkia iästä riippumatta. Oppitunti 7. Havaijin luonnonkauneus. Tiesitkö, että Havaijilla on monia kauniita kukkia ja puita? Kyllä, se on kiehtovaa. Ensimmäiset ihmiset, jotka asuivat Havaijilla, olivat polyneesialaiset, jotka toivat kulttuurinsa ja perinteensä mukanaan. He todella arvostivat ympärillään olevaa luonnon kauneutta, eikö niin? Todellakin. He käyttivät runsaat resurssit ruokaan, lääkkeisiin ja jopa kauniisiin käsitöihinsä. On hämmästyttävää, kuinka he olivat yhteydessä luontoon ja löysivät harmoniaa ympäristöstään. Ja tämä yhteys on edelleen ilmeinen havaijilaisessa kulttuurissa ja festivaaleissa. Täysin. Tapa, jolla he juhlivat perintöään hulan ja musiikin avulla, on todella inspiroivaa. Se saa minut haluamaan vierailla ja kokea tuon kauneuden ja kulttuurin omakohtaisesti. Kannattaa ehdottomasti mennä. Maisemat ja perinteet ovat jotain, jota et koskaan unohda. Oppitunti 8. Osta laatua. Olen huomannut, että hinnat voivat vaihdella melkoisesti, kun ostat laadukkaita tuotteita. Kyllä, mutta uskon, että kohtuulliset hinnat heijastavat usein kohtuullista laatua, eikö niin? Ehdottomasti. On tärkeää tasapainottaa kustannukset ja laatu, jotta saat parhaan vastineen rahoillesi. Täsmälleen. On turhauttavaa, kun maksat paljon, mutta huomaat, että tuote ei vastaa odotuksia. Siksi luen aina arvostelut ennen ostoksen tekemistä, se auttaa minua tekemään tietoisia päätöksiä. Älykäs liike. Pieni tutkimus voi säästää pettymykseltä pitkällä aikavälillä. Nautin myös paikallisten yritysten tukemisesta, jotka tarjoavat laadukkaita tuotteita kohtuulliseen hintaan. Se on hieno lähestymistapa. Tuntuu hyvältä osallistua yhteisöön samalla kun saa hyviä tarjouksia. Kyllä, se on kaikille osapuolille hyödyllinen tilanne. Oppitunti 9. Tanssityylit. Tiedätkö, tapa, jolla tanssin, on aivan erilainen kuin tapa, jolla äitini tanssii. Todella. Miten kuvailisit tanssityyliäsi hänen omaansa verrattuna? Olen yleensä modernimpi ja energisempi, kun taas hän pitää parempana perinteisistä tyyleistä, joissa on paljon armoa.
Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Jokaisella tyylillä on oltava oma ainutlaatuinen vetovoimansa. Täysin. Rakastan sitä, kuinka tanssi voi kehittyä sukupolvien aikana ja heijastaa erilaisia vaikutteita. On kiehtovaa nähdä, kuinka henkilökohtaiset kokemukset muokkaavat liikkeitämme ja ilmeitämme. Kyllä, ja tanssi voi olla niin tehokas tapa olla yhteydessä muihin ja ilmaista tunteita. Minäkin uskon sen. Se voi kertoa tarinan ilman sanoja ollenkaan. Täsmälleen. Se on yksi tanssin kauniista puolista, joka houkuttelee niin monia ihmisiä. Oppitunti 10. Täsmällisyys. Kyllä, täsmällisyyttä arvostetaan korkeasti monissa kulttuureissa, erityisesti yritysympäristöissä. Olen samaa mieltä. On tärkeää saapua kokouksiin ajoissa, jotta voidaan osoittaa kunnioitusta kaikkien aikataulua kohtaan. Täysin. Se luo ammattimaisen sävyn ja osoittaa sitoutumisesi. Ja myöhästyminen voi aiheuttaa tarpeetonta stressiä kaikille osapuolille, eikö niin? Kyllä, se häiritsee keskustelun kulkua ja voi johtaa väärinkäsityksiin. Siksi yritän aina suunnitella etukäteen ja lähteä aikaisin välttääkseni viime hetken kiirettä. Älykäs ajattelu. On paljon helpompaa rentoutua, kun et ole huolissasi myöhästymisestä. Täsmälleen. Lisäksi aikaisin saapuminen antaa sinulle mahdollisuuden valmistautua ja kerätä ajatuksiasi. Ehdottomasti. Se voi vaikuttaa merkittävästi kokouksen tehokkuuteen. Oppitunti 11. Historiallisia pohdintoja. Koska totuus on, että näin meitä varoitettiin sen olevan, historia usein toistaa itseään. Se on voimakas lausunto. Mielestäni meidän pitäisi aina oppia menneestä välttääksemme tekemästä samoja virheitä. Täsmälleen. Presidentti Reagan puhui usein historiamme ymmärtämisen tärkeydestä. Kyllä, hän korosti, että tietoisuus historiallisista tapahtumista voi ohjata tulevia päätöksiämme. On kiehtovaa, kuinka menneisyyden opetukset voivat resonoida nykypäivän aiheiden kanssa. Täysin. Ne muistuttavat meitä ajattelemaan kriittisesti tekemiämme valintoja. Ja joskus se voi olla herätys ryhtyä toimiin ennen kuin on liian myöhäistä. Meille on tärkeää osallistua keskusteluun historiastamme ja sen vaikutuksista nykypäivään. Ehdottomasti. Vain ymmärtämällä, mistä olemme tulleet, voimme kulkea paremman tien eteenpäin. Oppitunti 12. Ruoanlaittovinkkejä. Joskus ruoanlaitto voi olla hieman hankalaa, mutta minulla on muutamia vinkkejä, jotka voivat auttaa. Oi, haluaisin kuulla niitä. Mitä ehdotat? Varmista vain, että vaivaat taikinan hyvin, se todella auttaa kehittämään gluteenia paremman koostumuksen saavuttamiseksi. Se kuulostaa tärkeältä. Usein ohitan tämän vaiheen, kun minulla on kiire. Ymmärrän, mutta ylimääräisen ajan käyttäminen voi muuttaa lopputuotteen. Muistan sen ehdottomasti seuraavan kerran, kun leivon leipää. On myös tärkeää antaa taikinan levätä, se antaa makujen kehittyä täydellisemmin. Hieno vinkki. Ymmärrän, kuinka se parantaisi makua merkittävästi. Ruoanlaitto on kärsivällisyyttä ja harjoittelua. Mitä enemmän teet sitä paremmaksi tulet. Oppitunti 13. Ruokailukokemus. Täysin. Kun ruoka on laitettu lautaselle, on tärkeää palata pöytään rauhallisesti. Kyllä, se luo nautinnollisemman ruokailukokemuksen,
kun kaikki ovat asettuneet ja valmiita syömään. Mielestäni se lisää tunnelmaa, jolloin kaikki voivat arvostaa ateriaa yhdessä. Täsmälleen. Lisäksi se antaa sinulle hetken pohtia juuri valitsemaasi herkullista ruokaa. Ja aterian jakaminen muiden kanssa tekee siitä vielä erikoisemman. Rakastan sitä, kuinka ruoka voi tuoda ihmisiä yhteen ja luoda pysyviä muistoja. Kyllä, se on universaali kieli, joka ylittää kulttuuriset rajat. Yhdessä syöminen on niin mielekäs tapa olla yhteydessä ja jakaa tarinoita. Täysin. Se on yksi elämän yksinkertaisista nautinnoista, jota ei saa koskaan jättää huomiotta. Oppitunti 14. Aamurutiini. Ehdottomasti, annan herätyksen myös sinulle, se ei ole ongelma ollenkaan. Se on niin mietteliäs sinusta. Aamut voivat olla niin kiireisiä, jos et ole valmistautunut. Ymmärrän täysin, luotettava herätys voi todella vaikuttaa. Se auttaa aloittamaan vapaapäivän oikealla jalalla, varsinkin kun sinulla on tärkeitä suunnitelmia. Täsmälleen. Uskon, että hyvä aamurutiini antaa sävyn koko päivälle. En voisi olla enempää samaa mieltä. Haluan nauttia hetken kupin kahvia ennen sukeltamista tehtäviini. Se kuulostaa ihanalta. Pieni rentoutuminen aamulla voi tehdä ihmeitä tuottavuudelle. Kyllä, kyse on tasapainon löytämisestä järjestäytymisen ja itsellesi ajankäytön välillä. Täysin. On tärkeää vaalia sekä velvollisuuksiamme että hyvinvointiamme. Oppitunti 15. Talven lämpö. Tiedätkö, kun pakkanen laskeutuu, rakastan kintaat käsilleni. Ne pitävät minut mukavana, kun kuljen ulkona. Se kuulostaa ihanalta. Käärin usein pehmeän huivin kaulani ympärille estämään kylmät tuulet, jolloin talvikävelyt tuntuvat paljon lämpimämmiltä. Täysin. Lumi kiiltelee, kun olette kaikki nipussa, eikö niin? Kyllä, se todella muuttaa maailman talven ihmemaaksi. Nautin lumihyötaleiden tanssimisesta ilmassa kävellessäni. Ja pitkän kylmässä kävelyn jälkeen ei ole mitään parempaa kuin palata kotiin lämpimään juomaan, eikö niin? Ehdottomasti. Kuuma suklaa vaahtokarkkeilla on suosikkini tapa lämmitellä ulkona olemisen jälkeen. Se kuulostaa niin kutsuvalta. Täytyy ehkä kokeilla sitä seuraavan kerran, kun tulen kylmästä. Sinun pitäisi. Se on täydellinen herkku nauttia samalla kun muistelet kauniita lumisia kohtauksia. Voin melkein maistaa sitä nyt. Talvi todella tuo niin ainutlaatuisen viehätyksen arjen hetkiimme, eikö niin? Oppitunti 16. Vaelluseikkailut. Kyllä, rakastan ehdottomasti vaellusta. Lähellä on muutamia upeita polkuja, jotka tarjoavat upeat näkymät ja raitista ilmaa. Se on upeaa. Oletko käynyt Green Mountain Trailissa? Olen kuullut sen tarjoavan henkeä salpaavia maisemia ja virkistävän haasteen. Minulla on. Näkymät ylhäältä ovat jokaisen askeleen arvoisia. Näet kilometrien päähän, ja saavutuksen tunne on lyömätön. Se kuulostaa uskomattomalta. Nautin luonnossa olemisesta, varsinkin kun polkuja ympäröivät elävät puut ja luonto. Täsmälleen. Ulkona olemisessa, poissa arjen hälinästä, on jotain niin virkistävää. Ja raitis ilma on bonus. Palaan aina energisenä ja valmiina tarttumaan mihin tahansa.
Sinun pitäisi ehdottomasti liittyä seuraani ensi kerralla. On aina hauskempaa vaeltaa ystävän kanssa jakamaan kokemuksia. Haluaisin sen. Yhdessä ulkoilmaan tutustuminen kuulostaa täydelliseltä tavalta viettää päivä. Suunnitellaan se sitten pian. Polut kutsuvat meitä, enkä malta odottaa, että pääsen taas polulle. Oppitunti 17. Terveellinen syöminen. Kuulostaa hyvältä. Voisimme lisätä grillattua kanaa proteiinin saamiseksi salaattiin, se tekee siitä paljon sydämellisemmän. Täysin. Grillattu kana ei vain lisää makua, vaan antaa myös energiaa, jota tarvitsemme tulevaan päivään. Lisäksi se on niin monipuolinen, voisimme maustaa sitä niin monella tavalla pitääksemme asiat jännittävänä. Täsmälleen. Rakastan kokeilla erilaisia marinaadeja ja mausteita, se muuttaa jokaisen aterian ihanaksi kokemukseksi. Ja se sopii täydellisesti tuoreiden vihannesten kanssa, voimme luoda värikkään ja ravitsevan ruuan. Kyllä. Tunnen oloni aina niin tyytyväiseksi aterian jälkeen, jossa yhdistyvät terveelliset ainesosat upeaan makuun. Otetaan tavoitteeksemme kokeilla uusia reseptejä yhdessä. On hauskaa kokata ja nauttia terveellisistä aterioista. En voisi olla enempää samaa mieltä. Yhdessä ruoanlaitto on ihana yhdistävä kokemus, ja voimme jakaa vinkkejä matkan varrella. Se on sitten ratkaistu. Terveellinen syöminen on uusi seikkailumme, enkä malta odottaa, että pääsen alkuun. Oppitunti 18. Asunnon löytäminen. Tiedätkö hyviä hotelleja tällä alueella? Etsin mukavaa yöpymispaikkaa vierailuni ajaksi. Kyllä, suosittelen tutustumaan Hiltoniin. Siinä on upeat mukavuudet ja se sijaitsee kätevästi lähellä suosittuja nähtävyyksiä. Se kuulostaa täydelliseltä. Arvostan sitä, että kaikki on kävelymatkan päässä matkustaessani. Täysin. Lisäksi hotellissa on loistava ravintola ja ihana allasalue rentoutumiseen kiireisen päivän jälkeen. Juuri sitä etsin, rakastan rentoutumista hyvän aterian ja uima-altaassa pulahduksen parissa. Nautit vierailustasi siellä varmasti. Henkilökunta on ystävällistä ja aina valmis auttamaan kaikissa pyynnöissä. Se on lohduttavaa kuulla. Kutsuva ilmapiiri voi vaikuttaa matkakokemukseen. Ehdottomasti. On mukavaa tuntea olonsa kotoisaksi, vaikka olisit poissa. Olen innoissani voidessani tarkistaa sen. Kiitos suosituksesta, se tekee suunnittelusta niin paljon helpompaa. Oppitunti 19. Hyvästit. Olen iloinen, että pidät niistä. On aina mukavaa jakaa sitä, mistä nautimme. Kyllä, se on ollut ihana ilta, mutta alkaa olla myöhä. Luulen, että minun täytyy nyt mennä. Aika rientää, kun on hauskaa. En tajunnut, kuinka myöhään se oli tullut. Se todella tekee. Arvostan aina keskustelujamme, ne piristävät päivääni. Sama täällä. Odotan innolla seuraavaa keskusteluamme, se on jotain, mistä todella nautin. Minä myös. Ajattelen keskusteluamme siihen asti, erityisesti hauskoja aiheita, joita käsittelimme. Jatketaan seuraavalla kerralla siitä, mihin jäimme. Minulla on niin paljon muuta jaettavaa. Ehdottomasti. Tuon uusia ideoita keskusteltavaksi, ja meillä on taas hauskaa. Kuulostaa suunnitelmalta. Siihen asti, pidä huolta ja hyvää yötä. Oppitunti 20. Tehokas suunnittelu. Katsotaan, voidaanko projektissamme tehdä tehokkuutta, prosessimme virtaviivaistaminen voisi säästää aikaa. Se kuulostaa järkevältä. Voimmeko myös tarkastella työkaluja,
jotka voivat auttaa meitä hallitsemaan tehtäviämme tehokkaammin. Täysin. Siellä on useita sovelluksia, jotka on suunniteltu parantamaan tuottavuutta ja yhteistyötä. Hienoa. Uskon, että teknologian viisas käyttö voi todella muuttaa tapaamme tehdä yhteistyötä. Varmasti. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä työkalujen ja henkilökohtaisen kosketuksen välillä. Täsmälleen. Uskon, että jos yhdistämme taitomme tehokkaisiin työkaluihin, voimme saavuttaa erinomaisia tuloksia. Olen innoissani voidessani tutkia tätä tarkemmin ja löytää, mikä toimii parhaiten tiimillemme. Minä myös. Varataan aikaa aivoriihiin ja uusien strategioiden toteuttamiseen. Siitä tulee palkitseva prosessi. Odotan innolla positiivisia muutoksia, joita voimme tehdä. Oppitunti 20. Läheiset maamerkit. Sieltä on noin 10 minuutin kävelymatka puistoon. Täydellinen pienelle kävelylle tapaamisemme jälkeen. Hienoa. Onko lähellä maamerkkiä, johon meidän pitäisi tutustua ollessamme alueella? Kyllä, siellä on kaunis historiallinen suihkulähde, joka on melko suosittu paikallisten ja turistien keskuudessa. Se kuulostaa ihanalta. Nautin oppimista tällaisten paikkojen takana olevasta historiasta, se lisää kokemukseen syvyyttä. Tulet rakastamaan sitä. Suihkulähdettä ympäröivät ihanat puutarhat, joten se on täydellinen paikka rentoutua. Voin jo kuvata sen. Rauhallinen ympäristö rentoutua kiireisen päivän jälkeen kuulostaa ihanalta. Täsmälleen. Lisäksi lähistöllä on usein paikallisia taiteilijoita esittelemässä töitään, joten se on myös silmien juhlaa. Kuinka ihanaa! Arvostan aina mahdollisuutta tukea paikallisia kykyjä maisemista nauttien. Tehdään siitä meidän pieni seikkailumme. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan sitä kanssasi. Oppitunti 22. Lentokentän turvallisuus. Vain yksi henkilökohtainen esine, eikö? Pitääkö minun ottaa kannettava tietokone pois turvatarkastuksen ajaksi? Kyllä, useimmissa tapauksissa sinun on poistettava kannettava tietokone laukusta ja asetettava se erilliseen roskakoriin. Tuossa on järkeä. He haluavat varmistaa, että kaikki on turvatarkastus, jotta kaikki matkustajat ovat turvassa. Täsmälleen. Kyse on turvallisuuden ylläpitämisestä. Olen oppinut valmistautumaan etukäteen, jotta prosessi sujuisi sujuvammin. Hyvä idea. Pidän tavarani järjestyksessä, jotta en kestä jonoa. Se on fiksu lähestymistapa. On aina parasta olla tietoinen siitä, että muut odottavat takanasi. Arvostan vinkkejä. Matkustaminen voi olla hektistä, mutta valmistautuminen auttaa lievittämään stressiä. Täysin. Pienellä suunnittelulla tekee matkasta paljon nautinnollisempaa. Olen innoissani tästä matkasta. Kiitos neuvoista, olen nyt valmiimpi lentokenttäkokemukseen. Oppitunti 23. Luova uudelleenkäyttö. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen yrittänyt käyttää vanhoja huonekaluja uudelleen antaakseni niille uuden elämän, ja se on niin palkitsevaa. Rakastan sitä ideaa. Se on loistava tapa olla ympäristötietoinen ja samalla olla luova. Täsmälleen. Olen muuttanut vanhan tuolin kauniiksi istutuspöydäksi, ja se lisää puutarhaani sellaista luonnetta. Se on niin inspiroivaa. Haluaisin kuulla lisää toteuttamistasi projekteista. Varma. Jokainen teos kertoo tarinan, ja nautin haasteesta kuvitella jotain uutta vanhasta. Se on kuin antaisi huonekaluille toisen mahdollisuuden, ja ihailen tätä näkökulmaa.
Täysin. Lisäksi se on loistava keskustelun aloitus vieraille. Voin kuvitella. On hienoa jakaa luovia matkoja muiden kanssa. Aivoriihi-ideoita yhdessä. Uskon, että voisimme luoda jotain todella erikoista. Oppitunti 24. Aktiivinen kuuntelu. Kyllä, sovittelen videopuheluiden kautta ja edistän aktiivista kuuntelua ymmärtääkseni keskustelun kaikkia puolia. Se on niin tärkeä taito. Se auttaa varmistamaan, että jokainen tuntee itsensä kuulluksi ja arvostetuksi keskustelujen aikana. Täsmälleen. Aktiivinen kuuntelu edistää parempaa viestintää ja voi johtaa tuottavampiin tuloksiin. Olen täysin samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka paljon voimme oppia, kun todella kiinnitämme huomiota muihin. Eikö? Kannustan ihmisiä aina esittämään selventäviä kysymyksiä ymmärryksen syventämiseksi. Se on loistava strategia. Se osoittaa, että olet sitoutunut ja aidosti kiinnostunut siitä, mitä heillä on sanottavaa. Täysin. Se luo positiivisen ilmapiirin, jossa jokainen tuntee olonsa mukavaksi jakaa ajatuksiaan. Ihailen lähestymistapaasi. Nykypäivän nopeatempoisessa maailmassa on tärkeää ylläpitää merkityksellisiä yhteyksiä. Kiitos. Olen intohimoinen viestintätaitojen kehittämiseen. Ne ovat välttämättömiä kaikilla elämän osa-alueilla. Oppitunti 25. Näkemyksiä. Olen miettinyt, kuinka voimme todella auttaa toisiamme parantamaan taitojamme, etenkin kun on kyse uusien asioiden oppimisesta. Täysin. Kokemustemme ja näkemyksiemme jakaminen voi todella vaikuttaa, etkö usko? Kyllä, ja uskon, että rakentavan palautteen antaminen on ratkaisevan tärkeää. Se auttaa meitä kasvamaan ja näkemään asiat eri näkökulmasta. Täsmälleen. Jos esimerkiksi toinen meistä kamppailee ääntämisen kanssa, toinen voi tarjota vinkkejä tai jopa harjoitella yhdessä. Se on hieno pointti. Voimme myös tutkia erilaisia tekniikoita, kuten flashkorttien tai kielisovellusten käyttöä, pitääksemme asiat kiinnostavina. Kyllä. Lisäksi voisimme asettaa itsellemme pieniä tavoitteita, jotka motivoisivat pysymään raiteilla ja juhlimaan edistymistämme. Ehdottomasti. Ja luulen, että keskusteleminen suosikkikirjoistamme tai elokuvistamme voisi myös parantaa sanavarastoamme ja tehdä oppimisprosessista nautinnollista. Rakastan sitä ideaa. Yhdistämällä kielten oppimisen mielenkiinnon kohteisiimme emme vain paranna, vaan myös pidämme sen hauskana ja suhteettomana. Tehdään suunnitelma suosikkiresurssien jakamisesta seuraavalla kerralla. On jännittävää nähdä, mitä jokainen meistä tuo pöytään. Oppitunti 26. Ruuanlaitto yhdessä. Minulla on loistava suunnitelma illallisellemme tänä iltana. Aloitan kuulottamalla sipulia ja valkosipulia, jotta niiden maut tulevat esiin. Se kuulostaa herkulliselta. Kun ne ovat aromaattisia, mitä meidän pitäisi mielestäsi lisätä seuraavaksi ruoan parantamiseksi? Ajattelin lisätä tuoreita vihanneksia. Ne eivät vain lisää väriä, vaan myös ravitsevaa elementtiä ateriaamme. Hieno valinta. Ja ehkä ripaus yrttejä nostaakseen makuja entisestään, mitä mieltä olette? Täysin. Ripotus basilikaa tai timjamia voisi todella täydentää ruokaa ja tehdä siitä gourmet-tuntuman. Pidän siitä, että voimme tehdä yhteistyötä keittiössä. Se tekee yhdessä ruoanlaitosta paitsi tuottavaa myös hauskaa. Kyllä, ja ruoanlaittotehtävien jakaminen varmistaa, että me molemmat osallistumme loppuruoan valmistamiseen, mikä tekee siitä entistä palkitsevampaa. Lisäksi nautin uusien tekniikoiden oppimisesta sinulta, mikä auttaa minua parantamaan kulinaarisia taitojani matkan varrella.
Se on henki. Tehdään tästä illallisesta herkullinen mestariteos, josta voimme molemmat olla ylpeitä. Oppitunti 27. Tuotteen ainutlaatuisuus. Kun suunnittelemme pysyäksemme edellä näillä kilpailuilla markkinoilla, huomaan pohtivani, mikä todella tekee tuotteestamme ainutlaatuisen. Se on hieno kysymys. On tärkeää tunnistaa ainutlaatuinen myyntiehdotuksemme, jos haluamme erottua joukosta. Täsmälleen. Kyse ei ole vain ominaisuuksista, kyse on tunneyhteydestä, jonka tuotteemme luovat asiakkaiden kanssa. Kyllä. Ihmiset ostavat usein sen perusteella, miltä tuote heistä tuntuu, ei pelkästään sen käytännön etujen perusteella. Meidän on tartuttava siihen. Oikein. Ja tarinankerronta voi olla tehokas työkalu tuon emotionaalisen yhteyden välittämiseen. Brändimme matkan jakaminen voi resonoida potentiaalisten asiakkaiden kanssa. Täysin. Jos pystymme tuomaan esille tuotteemme taustalla olevat arvot ja mission, se voi luoda uskollisen asiakaskunnan, joka uskoo meihin. Lisäksi meidän tulee miettiä, kuinka tuotteemme ratkaisee ongelman, johon muut eivät ole puuttuneet. Se on vahva kulma, jota tavoitella. Ehdottomasti. Innovaatio ei vain herätä huomiota, vaan myös rakentaa luottamusta. Jos ihmiset näkevät meidät ongelmanratkaisijana, he todennäköisemmin valitsevat meidät. Eikä unohdeta asiakaspalautetta. Yhteistyö yleisömme kanssa voi antaa oivalluksia siitä, mitä he todella arvostavat tuotteessamme. Oppitunti 28. Kirurgiset ratkaisut. Tiettyjen lääketieteellisten ongelmien osalta olen oppinut, että joskus ainoa parannuskeino on leikkaus vaurion korjaamiseksi. Kyllä, se on pelottava ajatus, mutta monissa tapauksissa leikkaus on välttämätöntä terveyden ja toiminnan palauttamiseksi. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka lääketieteen kehitys on tehnyt näistä toimenpiteistä turvallisempia ja tehokkaampia vuosien varrella. Täysin. Mutta toipumisprosessi voi olla yhtä tärkeä kuin itse leikkaus, joka vaatii usein aikaa ja hoitoa sairaalassa. Oikein. Siksi oikean laitoksen ja kirurgin valinta on ratkaisevan tärkeää. Haluat varmistaa, että olet osaavissa käsissä koko prosessin ajan. Ehdottomasti. Ja tukijärjestelmä toipumisen aikana voi vaikuttaa valtavasti siihen, kuinka nopeasti joku paranee. Kyllä. Henkinen ja fyysinen tuki on elintärkeää. Sairaalat tarjoavat usein resursseja auttaakseen potilaita ja heidän perheitään navigoimaan tällä matkalla. Ja meidän on myös otettava huomioon seurantahoidon merkitys. Se on välttämätöntä edistymisen seuraamiseksi ja mahdollisten komplikaatioiden käsittelemiseksi. Täysin. Tie toipumiseen voi olla pitkä, mutta oikealla lähestymistavalla monet voivat saada takaisin terveytensä ja hyvinvointinsa. Oppitunti 29. Steroidien käytön seuraukset. On hälyttävää huomata, kuinka steroidien käyttö voi johtaa merkittäviin terveysongelmiin erityisesti miehillä, jolloin se voi johtaa kivesten toiminnan heikkenemiseen. Kyllä, sivuvaikutukset voivat olla melko vakavia, ja käyttäjien on erittäin tärkeää olla tietoisia näistä riskeistä ennen kuin harkitsevat tällaisia aineita. Täysin. Monet ihmiset eivät tiedä, että fyysisen täydellisyyden tavoittelulla voi olla vakavia seurauksia heidän terveydelleen. Eikä kyse ole vain miehistä. Steroideja käyttävät naiset voivat kokea omia komplikaatioita, kuten hormonaalista epätasapainoa. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka nämä aineet voivat häiritä kehon luonnollisia prosesseja, mikä johtaa pysyviin vaikutuksiin, jotka eivät ehkä koskaan täysin muutu. Kyllä, ja on tärkeää edistää terveellisiä vaihtoehtoja suorituskyvyn tai kehon parantamiseksi ilman steroideihin liittyviä vaaroja.
Ehdottomasti. Koulutuksella on keskeinen rooli auttamalla yksilöitä tekemään tietoisia valintoja terveys- ja kuntotavoitteistaan. Lisäksi sellaisen kulttuurin edistäminen, joka arvostaa luonnollisia saavutuksia keinotekoisten parannusten sijaan, on olennaista pitkän aikavälin hyvinvoinnin kannalta. Täysin. Rohkaisemalla avoimia keskusteluja steroidien käytön riskeistä voimme auttaa suojelemaan tulevia sukupolvia haitallisilta päätöksiltä. Oppitunti 30. Säänäkökohdat. Ymmärrän, että sade on usein epämukavaa, varsinkin kun meillä on ulkoilusuunnitelmia, mutta en voi olla miettimättä, selviääkö se pian. Se on yleinen huoli. On yllättävää, kuinka nopeasti sää voi muuttua, tarjoten joskus kauniin päivän heti rankkasateen jälkeen. Täsmälleen. Joskus pieni sade voi jopa korostaa luonnon kauneutta tuoden esiin kasvien ja kukkien eloisia värejä. Kyllä. Ja niille, jotka arvostavat ulkoilua, sadepäivä voi tarjota virkistävää vaihtelua, kutsuen kodikkaita sisäaktiviteetteja. Totta. Kaikki on kiinni perspektiivistä. Sen sijaan, että näkisimme sateen haittana, voimme nähdä sen mahdollisuutena rentoutua ja nauttia sisäharrastuksista. Ehdottomasti. Lisäksi se on välttämätöntä ympäristölle. Sade ravitsee maata mahdollistaen kasvien kasvun ja kukoistamisen. Se on hieno pointti. Joten sen sijaan, että murehdimme sateesta, voimme omaksua sen ja odottaa mitä seuraa. Kyllä. Ja jos se pian selkeytyy, olemme valmiita lähtemään ulos nauttimaan kaikista suunnitelluista toiminnoista. Täsmälleen. Loppujen lopuksi kyse on tilanteesta parhaan hyödyn saamisesta, satoi tai paistoi.